Ei ole digistake. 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 Kysytkö mikä on digistake? Se alusta nuorten taiteelle. Ai minkälaista taidetta? Kaikkea. Musiikista teatteriin, tanssista sirkukseen ja erilaisesta kuvataiteesta videotaiteeseen. Itse voisin ensi vuonna osallistua. Meillä on sellainen improteatteriryhmä. Tää on kova. Mut ei niin kova kuin digistake. Ai miksi katsoa digistakea? No, sillä on erilaista nuorten tekemää taidetta. Kannattaa mennä tsekkaa videot. Tulla viime vuoden suosituimman videokitaristi.